Mun nimi on Ilkka Kommeri ja viljelen Asikkalassa Kommerin tilaa ja meillä on nyt viljelyksessä suurin piirtein semmoinen 90 hehtaaria ja kasvivalikoima tänä vuonna on mallasohraa, kevätvehnää, syysvehnää, kuminaa ja sitten kevätrypsiä. Normaalisti meillä on myöskin syysruista ollut viljelyksessä, mutta viime syksynä sitä ei sitten kylvetty lainkaan. Ehkä sellainen 150 hehtaaria vuodessa tulee kylvettyä, että tästä tulee jonkun verran tehtyä naapureiden kanssa yhteistyötä ja tosiaan omien peltojen lisäksi sitten tulee ajettua jonkun verran urakointia. No itse asiassa nyt on tarkoitus vähän niin kuin hyvinkin monipuolista koneketjua käyttää, että meillä osa pelloista kynnetään, erityisesti ruismaat mitä tullaan laittamaan, niin ne taatusti kynnetään syksyisin edelleenkin jatkossa ja osa tehdään kevytmuokkauksella. Ja sitten mulla on ajatuksena, että osa voisi jatkossa olla ihan niin kuin suorakylvössä, että ei tarvitsisi muokata lainkaan. No tätä Multivan konetta ajattelin just sen monipuolisuuden takia, että kun meillä on ajatuksena se, että kaikkia erilaisia muokkausmenetelmiä käytetään jatkossakin, niin ajattelin niin, että tämä kone soveltuisi oikeastaan kaikkiin mahdollisiin muokkausmenetelmiin. No yksi tosiaan on se monipuolisuus, että mun mielestä tämä kone soveltuu todella hyvin niin kuin siihen suorakylvöön, mikä se on ehkä alun perinkin ajateltu silloin kun se on ollut VM-kone, mutta että sen lisäksi se, että sillä pystyy kaikkia muitakin muokkausmenetelmiä hyödyntämään, niin se oli yksi peruste, mutta että sitten tosiaan tässä koneessa, kun tämä nyt on sähkösyöttökone, niin se, että tällä pystyy sitten jatkossa niin kuin hyvin monipuolisesti hyödyntämään mahdollisesti täsmäviljelymenetelmiä ja sitten myöskin niin se, että tässä on piensiemen kylvöyksikkö tässä samassa, niin mahdollistaa sen, että pystyy esimerkiksi kerääjäkasveja viljelemään aika kivuttomasti samassa yhteydessä, kun kylvää muuta tai viljaa. Mun mielestä koneen säätäminen on hyvin helppoa, että kylvösyvyyden säätö tuntuu, on helppo säätää hyvinkin tarkasti ja kiertokokeiden tekeminen nyt sillä kokemuksella mitä on ollut, niin on tuntunut todella helpolta. Kylvöstä nyt on vielä vähän kokemuksia, mutta se kokemus mitä on, niin tuntuu siltä, että kone kylvää kyllä todella tarkasti siihen syvyyteen mitä haluaa ja sitten myöskin syöttö tuntuu erittäin tarkalta, että eilenkin kun oikein tarkasti tuli mitattua niitä siemenmääriä, niin se vastasi hyvin tarkasti sitä kiertokokeella suunniteltua määrää. Sähkösyötön etuna mä näen sen, että sillä pystyy hyvin tarkasti ajon aikana säätämään siemenmäärää ja lannoitemäärää. Ja tosiaan jatkossa on tarkoitus tehdä ehkä jo etukäteen viljelykarttojen perusteella jotain mahdollisia säätöjä, jolloin tosiaan niin kone voidaan ohjelmoida etukäteen ennen pellolle menoa jo sopiviin siemenmääriin ja lannoitemääriin. Mun mielestä Seedpilot on erittäin käytettävä käyttöliittymältään, että oikeastaan manuaalin tarve on ollut vähäinen. Itse asiassa mulla ei edes ollut manuaalia, kun mä rupesin käyttämään sitä, että se on mun mielestä hyvän käyttöliittymän tae silloin, kun sitä pystyy ilman manuaalia aika helposti käyttämään. Mielestäni se monikäyttöisyys on paraimpia ominaisuuksia ja nimenomaan se, että tosiaan suorakylvöstä ihan perinteisiin kyntöön ja äästyksen kautta niin soveltuu kaikkiin menetelmiin.